Se on niinku Atlantis siellä viime vuonna tehtiin. Matsi siinä. Heidinen, kumpaa heidinen. Kultaa tuli. Tuomarien pisteet, päätuomari 8,5, sivutuomari 8,5 ja 8,9. Yhteispisteet 25,9. Myös järjestetään taidonsuojelun suorituksen aikana. Purkkeita.
Sikalan täydenkäyttösuorituksen on 28 sekuntia. Tällä suoritusajalla on merkitys sikäli, että ajan pitäisi olla 27 ja 29 sekunnin välillä. Yliajasta tai aliajasta rankaistaan pisteessä. Ja tämä kello, joka meillä on seinällä täällä, joka on näyttänyt virheellistä aikaa, ei ole ollut se virallinen kisakello, vaan päätuomarilla on oma kello, josta hän on katsomassa. Siellä on nyt rekki päällä, se nauttaa nyt. Vai mitä? Näetkö? Sylväjoukkue sai lasarinauhoisen suorituksen. Vittu mikä mätkäys. On tuo muuten Jere, on vähän sen näköinen, että se on tappaja. Mä ajattelin, että laittaa Saa! mitäs se meni se huha hei, kyrvälä päähän? Hei! Tapsa! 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 Ei arvoa! Jatko! Tapsa! Lisää! Tapsa! Älä vittu! Tapsa! Hyvä! Älä mennä! Hyvä! Mä kuppiruini! Turpa kiinni siellä. Kuppiruini hyökkää tänne. Hyvä kuppi! Hyvä Tapsa! Sama Pasi, sama Jokki pois siitä. tuolla järven päässäkin, mut vaan Tapsa. Saaks Tapsa ittaa? Vittu se napsaa. Hyvä Soininen! Hyvä tappaja! Kun tää mun kello ajoo. No vittu osin vähän väliin. Eihän oo. Mä kusen sun niskaan, sun paita menee pilalle, on silti kun meidän mua haittaa. Ei sillä ole väliä. Hyvä Samppa! Tänne se No niin, mätä! Hyvä Soininen! Hyvä Sappa! Hyvä! Vittu moneeko tuon mammutin? Hyvä! Soininen sai pistää. Hyvä Soininen! Älä kyttää! Jee! Oliko siisti? Jätkä heti hyökkään heti napsasta. Hyvä Soininen! Saiko se pisteeseen? Ei! Ai. Niin meni. Mitä sitten? Verttu! Verttu! Tapa! Sadasosa sekunti! No Ipponi! Verttu! Hyvä Verttu! Heti lähti! Verttu! Mätä se! Jatka! Hyvä Verttu, Mättö kone päälle! Hyvä Verttu! Raivo! Tapas se! Verttu! Verttu!
munkin kamera oli siellä, kun me oltiin Pasin kanssa seniorissa, missä siinä 2 kiloilla Pasin. Älä mussuta nyt. Perttu! Hei! Pipparin päällä. Älä viitti. Päksy! Se halusi ottaa teille. Nyt Arttu Satten Päksy! Näetkö se Perttu taktikoi, se teki ton? Hyvä! Hyvä Verttu! Perttu taktikoi, näetkö sä? Joo. Saiko sä ton? Saiko niukan? Hyvä Verttu! Kone, älä hyydy! Koira kaikki! Hyvä! Jatka vaan! Jaa! Jätkä lentää, ja vaan Ville lentää. Jee! Perttu! Vielä yksi! Vielä yksi piste! No niin, käki on mennä! Käki on mennyt! Tehdään vähän hyvää. Ai siellä on Ahtolainen. Se on oikein. Jarkko. Jarkko! Näytä! Ai jumala. Sitten me hävitään. No me ollaan voitettu kaikki. Ei voi enää. Tähän mennessä. Jarkko! Näytä! Jarkko! Jarkko! Hakkaa se! Älä nyt tollaselle No niin, kyttää! pikkupennulle hävii. Se on. Jarkko! Potki kovempaa! Ei mitään löysiä! Täysiä vaan! No kunnolla! Hiengeri kehi! Nyt Jarkko Tsukia! Vittu, se on saanut vasari nyt. Jarkko! No Jarkko! Mätä se! Jarkko ei mitään löysiä! Ei tää mitään nyt. No niin, Jarkko! Oi perkele! Nyt on hemmetin Jere. Onhan kullia. Buuaa! Hei! Nyt Make ihan löysä vastustaja. Make! No Make näyttää! Näytä Make näyttää miten vedetään turpaa! Todistoi tehtiin. Make! Hyvä Make! Tää! Mitä? Ei se mikään. No Make! Älä lusmua! Turpaa! No niin Make! Ei mitään hätää! Paukkaa turpaa vaan! No niin, Make! Kuka? No niin Make! Make! No Make on mennä tekniikkaa sinne! Uppo ihan helposti, no niin! Tuli selvä. Suoraan selvä. Ei, Make! Jee! Ei armoa Make! Ei armoa! Hakkaa se! Näyttää päälle! No niin, anna mennä! No niin, Päksyä! Hyvä Päksy! Jee!
siellä pyöri. Hyvä Make! Minkä takia? Se oli toi Tainokin huono. Yes! Siellä on Ipponi jo! No kyllä se pitää keskeyttää, kun se on Ipponi jo. Aika. No Ipponi on. Se oli Ipponi jo. Niin on. Eikö sulla jo, mitä se oli? 4 jukkoa? Haittaa. Kasvahan sullakin munahaaru.